nyt mäkin Saksan suuntaan. Düsseldorf karavanareita kutsuu. 10 päivää täällä on nähtävää. Uutuutta ja kokemista riittää. Matkailuautot kiiltää. Maailman uutuudet on esillä. Karavaani, karavaani, koko maailma katset on täällä. Karavansaloon kokea se täytyy sunkin. Karavaani, karavaani, koko maailma katset on täällä. Karavansaloon kokea se nyt voi. Myötätuulessa, karavan maailman suurin ja hienoin. Kaikki uudet ideat, matkattajasut autossa. Tervetuloa Myötätuulessa kanavalle meidän 3. messupäivään maailman suurimmilla karavan messuilla Saksan Düsseldorfissa. Täällä me nautitaan vuoden 2026 uutuuksista ja maailman ensi-illoista ja tietenkin messujen ainutlaatuisesta tunnelmasta. Lähdetään tutkimaan, mitä tänään on tarjolla. Hi, wir sind Isabella Emotion aus Ungarn. Wir sind ein kleiner Familienbetrieb. Das ist unser Prototyp. Wir sind erstmal hier in Düsseldorf auf der Messe. Wir haben eine 26 Tonnen Scania mit V8-Motor, 12 Meter lang, 4 Meter hoch und 2,5 Meter breit. Wir machen individuell so personalisierte Wohneinheiten, kleinere, und das ist unser größter Prototyp. Jetzt sind wir in die Küche- und Wohnzimmerbereich. Wie ich gesagt habe, wir haben ein Slide-Out vom Tischschrank bis zum Fernseher. Das ist 5 Meter lang und 70 Zentimeter tief. Deswegen haben wir so viel Platz hier inside. Wir haben 4 Sitzplätze da vorne und auch ein Hubbett. Das ist für 2 Personen, nennen wir als Kinderzimmer.
Die hintere Sitze kann man in der Mitte schieben während der Fahrt. Und das ist dann bequem für 4 Personen. Wir haben eigene Lackierkammer, so die Außenfarbe, die Möbelfarbe können wir auch alles selber machen. Wir haben Victron Energiesystem im Wohnmobil. Wir haben 4 Solarpaneele da oben und wir haben natürlich Batterien auch da unten. Auf Kundenwunsch, wir können das vermehren oder weniger machen, wie man das haben möchte. Eine eingebaute Infrarotsauna. Und hinten, das ist unser schönes Schlafzimmer. Das ist so dimensioniert, weil unten die Garage kann man mit einem Cabrio-mäßigen Fahrzeug reinparken, wie Mercedes SLC. Ja tässähän meillä on Knaussin Box Time 600. Retkeilyauto, joka on kuin Sveitsin armeijan linkkari. Pienessä paketissa on kaikki tarpeellinen. Keittiötason päädyssä oleva jääkaappi aukeaa molempiin suuntiin, joten käytettävyys ulkoa tai sisältä on jouheaa. Nukkumapaikkoja on 2+1 ja seisomakorkeutta 190. Eli ei tarvitse kumarrella, vaan voi seistä suorana kuin kuninkaallinen. Jarrullista kärryä voi vetää 2500 kiloa. Messuauto ajokuntoisena on 2969 kiloa. Tämä vaalea sisusta tummilla somisteilla säväyttää ainakin meikäläistä. Tässä on tilaa ja tyylikkyyttä ja vapauden tunnetta, eli kaikkea mitä kesälomalle tarvitsee. Me saatiin Fordin osastolta ihan mahtava päki, jossa oli kaikkea tarpeellista, muun muassa kesäpeilit aurinkoiselle terassille. Nyt voi seurata messujen menoa tyylillä ja ilman häikäisyä. Ja tässä on T&P Basic 400, joka tarjoaa tunnistettavaa muotoilua ja tehokkaasti hyödynnettyä tilaa matkailuun. Kompaktin vaunun sisältä löytyy silti kaikki olennainen, mukavat nukkumatilat jopa 3, tilava keittiö ja erillinen WC-tila.
Tämän vaunun ytimessä on helppous, keveys, ketteryys ja yksinkertaisuus käyttää. Keittiössä on 3-liekkinen liesi, syvä allas ja 98 litran jääkaappi. Ootko koskaan unelmoinut autosta, joka on kuin 5 tähden hotelli pyörillä? Concorde Credo on saksalainen loistokas, joka yhdistää luksuksen, tilan ja teknologian niin, että matkailusta tulee kuin lomalla ja kotona olon sekoitus, mutta parempaa. Pituutta autolla on 7,5 metriä, eli tänne mahtuu perhe, lemmikit ja kaikki tarpeellinen ja vähän ylimääräistäkin. Illalla istumme, kaukaiset tähdet yön hiljaa tuikkii. Hiljaa kuuntelen, kunnes huomaan sen, kaikki on täydellistä. Ennen iltaa keretään hyvin pyörähtämään ilmaisella sutlebussilla valtavalle karavantreffialueelle. Täyttää mielen, en tarvitse muuta, vain tämän hetken. Karavani vie lomalle uuteen paikkaan. Se on elämää karavanin kyydissä, onnellisuus ja kiitollisuus rinnassa. Vuoria vasten kajo katoaa, vapaus on meidän. Ja nyt olisi pieni toive teille kaikille. Laittakaa kanava tilaukseen ja kommentoikaa minkälaista sisältöä haluatte. Mutta kiitos kun olit mukana, nähdään pian. Se on elämää karavanin kyydissä, onnellisuus ja kiitollisuus rinnassa. Vuoria vasten kaiho katoaa, vapaus on meidän, se meitä kantaa.